Joo, meitä onkin kaksi. Mä oon se Tiina. Ja mä olen Jaana. Teikö se sovi hyvin, että on Tiina ja Jaana? Jaana Alasentie, joo. Me haluttaisiin ensiksi aivan tässä alussa kysyä teiltä semmoista nyt niillä lapuilla, että kun me et vähän saadaan tietää ketä, tai vähän mitä te teette, että kuinka monta, että kuinka lähellä teidän työ on sosiaali- ja terveystoimeen kunnassa. Vihreä lappu on hyvin lähellä, keltainen on aika lähellä ja punainen on aika kaukana. Kunnan sosiaali- ja terveystoimi. No joo. Joo, ei niinkään paljon punaista, koska tämä yhteinen keittiö, niin siinä me ollaan aika lähellä just sitä sosiaalitoimea tällä hetkellä, nimenomaan yksinäisyyden vähentämisessä ja osallisuuden lisäämisessä ja luukuttamisen poistamisessa. Me ollaan otetaan nopeasti vaan tämä alku, niin että tulee, niin kuin, että missä yhteinen keittiö sijaitsee. Se on osa, edistetään terveyttä ja hyvinvointia sekä vähennetään eriarvoisuutta, kärkihanketta. Ja siellä, laita vai eteenpäin. Siellä joo, ihan hyvin. Se meni hyvin. Ja laita vaan seuraavakin. Ja nimenomaan tämä hyvät käytännöt pysyvään käyttöön. Niin tämmöisiä yhteisiä keittiöitä on olemassa. Ne ei ole ehkä sillä nimellä. Ne on erilaisia olohuoneita tai kokoontumispaikkoja, missä on matala kynnys. Ja missä eri toimijat, sosiaalitoimi, talous- ja velkaneuvonta, seurakunnan diakoniatyö, järjestöt on jo mukana. Ja nyt me yritetään konseptoida nämä hyvät käytännöt, mitkä on, ja kehittää sitten tarkemminkin vielä STM-vaativan yhteisen keittiön suuntaan, tai mihin me ollaan se rahoitus saatu. Ja tuossa on noita muita hankekokonaisuuksia, ja meidän hankekokonaisuus on tämä yhteinen keittiö, ja myös hankkeen nimi on yhteinen keittiö. Ja Jaana Alasentie on meillä siinä projektipäällikkönä, ja kertoo hetken päästä sitten tarkemmin vielä niin ihan siitä, mitä se yhteinen keittiö on, ja jotain varmaan kyselläänkin teiltä. Ehkä se keskeinen ajatus siinä on, että kun näitä meidän yksinäisiä ja huono-osaisia tällä hetkellä moni antaa sitä palautetta, että luukutetaan. Samat ihmiset käyvät eri luukuilla kertomassa sen tarinansa. Me tehdään paljon kunnan työntekijöiden kanssa ja järjestöjen ihmisten kanssa ja seurakunnassa niin diakoniassa päällekkäistä työtä. Ja se suuri toive, että niin, se mun piti sanoakin, että me ollaan tässä Porin alustusta, kun kuuntelin, niin me ollaan nyt tässä suunnitteluvaiheessa, että kaikki on vielä hyvää ja kaunista. Että nyt me ollaan vasta tämän vuoden alusta aloitettu, että sitten vuonna 18 lopussa, niin sitten pystytään kertoa vähän enemmän, niin kuin, että mitä sitten, miltä ne kuvat näyttää. Ja vielä sen verran sanoisin, että tosi kiva olla täällä. Nyt jo käynnistyi tässä aamupäivällä niin Mikkelin kanssa. Sovittiin, että haluttaisiin mennä tuonne asuntomessuille mukaan. Ja Jyväskylän kanssa keskusteltiin. Jaana keskustelu Porvoon kanssa. Porvo onkin meillä pilottipaikkakunta. Ehkä parhaiten tuossa nyt kuvaa se, että se ajatus on, että kun me mietitään sote-uudistuksen tavoitteita, niin
yhteinen keittiö jotenkin ruohonjuuritasolla, sillä on aivan samat tavoitteet, niin että tehdään yhdessä ja lisätään osallisuutta, parannetaan palveluiden saatavuutta. No, ehkä siinä säästetään myös resursseja, kun ei tehdä päällekkäistä työtä. Haluatko sä, Jaana, nyt kertoa sitten, missä seuraava. Nyt mennään? Joo. Seuraava slaidi. Eli todellakin Tiina tuossa jo kertoi, että yhteinen keittiö aloitti tämän vuoden alusta. Mä itse hyppäsin liikkuvaan junaan helmikuun alkupuolella. Ja itse toimin tuolla kirkkohallituksessa, eli se on tämän hankkeen hallinnoija ja muita tällaisia valtakunnallisia toimijoita, niin kuin tässä hienosti näkyy logoja, on Helsingin diakonissalaitos, Martat, Ehyt ja maa- ja kotitalousnaiset, että niiden kanssa tehdään valtakunnan tasolla tiiviisti yhdessä. Ja näissä palluroissa, mitä täällä näkyy, niin siellä oikeastaan näkyy ne 5 pilottipaikkakuntaa, mitkä tällä hetkellä ovat jo aloittaneet toimintaansa, jossa on näitä hyviä käytäntöjä yhteisestä keittiöstä. Eli Tampere, Lahti, Seinäjoki, Porvo ja Vihti. Ja siellä on nämä eri toimijat tekemässä yhteistä keittiötä yhdessä, ja näistä sitten näistä 5 pilotista rakennetaan konseptoimalla sitten se malli, mitä lähdetään ensi syksystä oikeastaan levittämään. Nyt jo käyty näitä keskusteluja eri puolille Suomea, että mihin me ollaan menossa. Ja eikö niin, Jaana, että noissa kuvissa palluroissa olisi olla mukana myös järjestöt, paikalliset joo. järjestöt? Tässä itse asiassa todettiin, nämä on siis tuon STM:n kärkihankkeen slaideja, ja me ei olla siinä vaiheessa vielä huomattu, että se pitäisi itse asiassa lisätä tuon noihin. Että aika paljonhan näissä nimenomaan on järjestöt mukana erilaisessa toiminnassa. Ja tavoite oli se, että tuo kartta näyttäisi vähintäänkin tuon näköiseltä sitten 2018 loppupuolella. Voisi se olla vieläkin vähän värikkäämpi, kun tavoite on se, että 18 lopussa näitä yhteisiä keittiöitä olisi vähintään 36. Ja ainakin itse ajattelin, että tietyllä tavalla haaste on siinä, että jokaisessa maakunnassa pitäisi olla vähintään 2 yhteistä keittiöä. Myöskin ihan sinne Itä-Suomen rajalle ja pohjoiseen myöskin. Niin, että eri toimijat tekee yhdessä. Se on ehkä se isoin ja hienoin juttu, minkä mä niin kuin itse ajattelen, mikä yhteisessä keittiössä on se, mikä minua tässä innostaa ja kiinnostaa. Ai niin, mun piti sitä sulta kysyä multa. Joo niin, mutta sä vastasit ennen kuin mä kysyin, mutta hyvä. Mene vaan eteenpäin. Joo, tinnäkään aiko kysyä, mutta mikä mua innostaa, jos sä kysy mua tuosta etukäteen, niin joo, se on nimenomaan tämä yhdessä niin kuin asioiden tekeminen. Meillä on tällaisia kohtaamispaikkoja olemassa, mutta se, että kuinka moni niissä on tämmöisiä yhteistoiminnallisia, niin ei välttämättä kovin paljon. Et ainakin näissä piloteissa siihen nyt pyritään, mutta toivottavasti sitten tämä innostaa myöskin muut tekemään tällai yhdessä. Eli ajatus on siitä, että kun kysytty, että no mikä ihme yhteinen keittiö, että mitä se oikein konkreettisesti sitten on. Sä puhut hienoja sanoja siitä, että jo, että lisätään osallisuutta ja vähennetään yksinäisyyttä ja ollaan yhteisöllisiä ja sosiaalityö jalkautuu ja työntekijät jalkautuu sinne ihmisten keskelle. Puhutaan ihan oikeasti siitä, että löytyy tällaisia matalan kynnyksen tiloja, yhteisruokailuja, paikkoja. Mä puhun itse oikeastaan tiloista siinä, että ne tilat voi olla sekä ihan oikeasti tämmöisiä fyysisiä paikkoja. Ne voi olla myöskin virtuaalisia, eli erilaiset digitaaliset palvelut myöskin kuuluu yhteisen keittiön piiriin. Ja toisaalta myöskin sellainen ajatuksen tason yhteinen keittiö siitä, että me toimimme yhdessä verkostona tai ajatuksena siitä. Meillä suomalaisillahan on hyvä tapa siitä, että me kokoonnutaan yleensä yhteen ruoan ääreen. Eli siinä meitä se ruoka ja yhdessä tekeminen, yhdessä ruoan tekeminen myöskin, varsinkin tänä päivänä aika paljon meitä yhdistää. Niin tämä on yksi keino myöskin lisätä sitä osallisuutta ja yhdessä olemista. Et me voidaankin lähteä porukalla tekemään ruokaa syömään yhdessä, tosin tekee myöskin muuta.
tuossa jo Suomen karttaa katsoessa totesin nämä 5 pilottipaikkakuntaa, jossa sitten eri toimijat toimii. Ja tavoite on nyt sitten todellakin niin saada tämän kevään ja syksyn aikana liikkeelle sellaista innostusta ja kiinnostusta siihen, että tämä yhteinen keittiö voisi sitten polkasta laajemmin saamaan näitä hyviä käytäntöjä. Ja se, että eri puolilla Suomea niitä tällaisia paikkoja on vähän virittämässä ja ajatusta siihen, niin myöskin syntyisi sellainen verkosto, josta voisi saada sitä tukea, ettei tarvitsisi aina olla myöskään päätänsä kopauttamassa seinään tai tekemässä, että joku tekee tosi hyvin jonkun, niin se on hyvä, että me voidaan parastaa se sitten myöskin muualle. Ja kun puhutaan parastamisesta, niin sehän tarkoittaa sitä, että vaikka meillä on olemassa se 1 tai 5 tai jotakin mallia, että perus semmoinen idea ja se ydin, mikä siitä yhteisestä keittiöstä on, niin sitten jokaisella puolella paikallisesti me voidaan yhteinen keittiö olla niin kuin se oman näköinen. Niihin paikallisiin tarpeisiin, niiden asukkaiden, niiden työntekijöiden, niiden ihmisten näköinen, mitä siellä alueella on. Se on tärkeää. Ja seks myöskin se, että tehdään erilaisten ihmisten kanssa yhdessä, on tärkeää. Se, että siellä on ne ihmiset, asukkaat mukana tekemässä, suunnittelemassa, että siellä on eri toimijat mukana suunnittelemassa ja tekemässä. Oli ne sitten kunnan toimijoita, järjestöissä, sairaanhoitopiireissä, oppilaitoksissa. Me tehdään tämä yhdessä. Tämä ei ole niin kuin jonkun yhden puulaakin hanke, vaan tämmöinen yhteistyöhanke. Ja sen yhteisön vahvistamisen hanke myöskin. No kun sinä kato, älä vaihda vielä. Kun siinä äskeisessä slaidissa olikin, että ensiksi tehdään konseptoidaan nämä 5 yhteistä keittiöä, mitkä on olemassa. Ja me kaikki tiedetään niin kuin ne konseptit niin kuin, liike-elämän puolelta tosi hyviä, niin kuin IKEA ja McDonald's ja ABC. Niin onkos tässä nyt, Jaana, kysymys siitä, että joka paikkaan tulee sitten ihan samanlainen, että se ei piittaa ympäristöstä, vaan ikään kuin Mäkkäri tai ABC tai IKEA sinne, joka, et kun sä pääset sisälle, niin sä et tiedä, millä paikkakunnalla sä olet. Nyt se sellainen perusydin on varmaan sama, mutta mä ajattelen, että ihan yhtä lailla, kun me mennään johonkin K-ketjuun tai S-ketjuun, nyt kun olin itse tuolla Kuortaneen suunnalla tämän alkuviikon, niin kävin siellä kaupassa, niin kyllä siellä myöskin sitä lähiruokaa löytyy. Eli kyllä sielläkin, vaikka menee ihan tavalliseen ruokakauppaan, niin se vaikka ollaan jossain brändissä, niin siellä kuitenkin näkyy se paikallisuus. Et ajattelen sitä, että on tärkeää, että siinä yhteisessä keittiössä siinä on se keskeinen ydin, että me tunnistetaan. Nyt on kysymys yhteisestä keittiöstä. Mutta sitten se näyttäytyy sen paikallisen värin mukaan. Et se ei ole sillä lailla, kun Suomessa matkustaa, niin menee johonkin keskelle johonkin kaupunkiin ja toteaa, että itse asiassa kun katselen tätä toria, niin okei, aika monessa kaupungissa meillä on joku vesi kulkee läpi. Ja sitten siellä on ne samat kaupat, ne on tosin pikkusen eri järjestyksessä. Mutta se, että ajattelee sitä yhteinen, ja sit niin sieltä saa yleensä etsiä sitä paikallista väriä vähän kauempaa. Mutta yhteinen keittiössä niin, että se olisi se paikallinen väri olisi vahvasti näkyvillä. Että se ei katoa siihen brändiin, että meillä on tämmöinen, vaan se, että se nimenomaan näkyisi. Että se olisi niiden asukkaiden siellä paikkakunnalla asuvien ihmisten näköinen. Se on ehkä se keskeisin. Niin ja sitten myöskin työntekijät aika usein on siellä myöskin siellä paikallisia asukkaita. Niin ja sitten se, että joissa paikkakunnilla se voi olla joku tietty paikka, veturi, oliko se veturitalli vai veturihalli, mikä se oli siellä Porissa? Mä ajattelin, että se on just ihana, olisi yhteisen keittiön paikka. Mutta se voi myös olla esimerkiksi niin kuin Porvoossa, niin toimintamalli ja tapa tehdä työtä niin, että mennään sinne, missä ihmiset on ja varsinaisesti ei löydykään paikkaa. Että se, mitä konseptoidaan, on aivan se ydin,
että osallisuus lisääntyisi, yksinäisyys vähentyisi ja tehtäisiin yhdessä. Me kaikki varmaan tiedetään nämä, tuossa jossain, että ei tehdä yhteistyötä. Se loppuu. Kaikki yhteistyöpalaverit, missä istutaan kahvilla, niin niitä ei tarvita niinkään, vaan että tehdään yhdessä sitä konkreettista ihmisten kanssa tehtävää työtä. Ja se konkreettia on tuolla, että puhutaan yhteisiä matalan kynnyksen tiloja, olohuoneita, yhteisruokailuja, menin tuolla slaideissa taaksepäin. Ja esimerkki hyvä, kun tanoin, oli se, että Vihdissä on tämä toivon paikka, eikö se niin ollut, joka on tämmöinen ihan selkeä fyysinen piste, jossa toimitaan, jossa on eri toimijat tekee. Siellä on, se on seurakunnan tila, mutta siellä toimii yhtä lailla kunnan sosiaalityö ja kulttuuritoimi ja monet muut toimijat toimivat siellä samassa paikassa. Sitten taas just siellä Porvoossa, niin musta se on upea, että siellä on esimerkiksi ajatus just siitä, että näistä siellä on sellaisia tapahtumia. Pop-up-ravintolapäiviä. Siellä on puhuttu sitimehiläisistä, puutarhaviljelypalstoista, sieni- ja yrttikursseista. Se voi olla niin kuin hyvin monenlaista, joka sit osallistaa ja saa meidät ihmiset liikkeelle, saa meidät niin kuin kiinnostumaan. Ja menee aika lähelle myöskin, mistä puhuttiin aluksi, tuosta kulttuurista. Eli sitä yhdessä harrastamista, yhdessä tekemistä. Se voi olla myöskin sitä ruokakulttuuria. Ja varsinkin nyt, kun meillä on tämä Suomi 100 vuosi, niin musta tuolla Tampereella virisi hyvä idea siitä, että siellä on suunnitteilla, että siellä opiskelijat lähtisivät, TAMKin opiskelijat, haastattelemaan ikäihmisiä siitä, että minkälaista se ruoka on ollut 100 vuoden aikana, eli 100 tarinaa ruoasta. Eli ne voi olla hyvin monenlaisia ne ideat ja vinkit, mitä tässä tulee, ja se, että ne on kaikki avoimia ja kaikille hyödynnettävissä ja käytettävissä. Että tämä ei ole siis semmoinen salaseura, vaan todellakin mahdollisimman avoin. Ja niitä tietoja löytyy myöskin, että jos olette Innokylässä, niin Innokylään kerätään kaikkia tätä infoa, mitä tänäänkin kuulette ja mitä kuulette tässä jatkossa. Joo, itse asiassa on varmaan sanoinkin jo, että tämä osuus niin kuin yksi yhteen sen sote-uudistuksen kanssa, että nyt vaan kysymys on siitä ruohonjuuritasolla tehtävästä yhdessä tekemisestä. Kirkoilla esimerkiksi on ollut paljon näitä tämmöisiä leipäjonoja, mitä on, että on annettu ruokakasseja. Niin ne seurakunnat, jotka nyt tähän hankkeeseenkin lähtee mukaan, niin monella on se tavoite, että tämmöinen hätäapu tai jatkuva tämmöinen pelkkä avun, lyhyen pienen avun antaminen, että siitä luovuttaisiin ja siirryttäisiin sitten enemmän vaikka yhteisiin yhdessä tekemiseen. Ja itse asiassa haluatko kysyä jotain? Mä haluan kysyä. Mä haluan käyttää näitä ihania lappuja. Mä haluaisin tietää, mitä te ajattelette siitä, että onko asiakas vai asukas. Eli asukas, siis termiä käyttäen, olisi vihreä ja asiakas keltainen. Kumpaa te mieluummin haluaisitte, että käytetään yhteisen keittiön yhteydessä? Niin, tai yleensä palveluista hyvinvointipalveluiden osalta. Asiakas vihreä, ei kun asukas vihreä, asiakas keltainen. No joo, aika vihreitä ollaan. Vihreitä, siis asukkaita. Joo, meillä on vähän sama ajatus, että me saadaan ihmiset osallistumaan, niin me vähennetään sitä, me yritetään välttää sitä asiakassanaa. Koska asiakkaalla ei paljonkaan ole vaikka velvollisuuksia eikä osallistumismahdollisuuksia, vaan asiakas tulee ostamaan jotain ja odottaa hyvää palvelua. Asukkaalla sen sijaan on enemmän rooleja. Sitten voisitte ottaa sen ihan vieruskaverin siitä, kuka teillä onkin ihan siinä lähelle. Voisitte vähän miettiä sitä, että mitä minä saan. Täällä on johtotoimijat ja asukkaat, mutta se, että miten ajattelisit paikkakunnallasi, siellä mistä sä tuut, niin sen yhteisen keittiön edistävän asukkaiden hyvinvointia, ihan siitä omalta
toimialalta, millä toimit. Miten ajattelet, että yhteinen keittiö voisi edistää? Ja voitte tätä jatkaa vielä sitten myöhemminkin, mutta haluaisin pari, missäs meidän on ne kuutiot täällä mahdollisesti? Pidetään aikataulusta kiinni, nyt ei saa pitempään keskustella. Eli pari kommenttia. Miten te ajattelette, mitä tämmöinen yhteinen keittiö on, mitä tota noin hyötyä, millä tavalla se voisi edistää? Haluatte sitä sanoa? Voidaan samaria. No. Tässähän voi tosiaan vastata väärin. Okei, moi. Mä oon Kinnusen Marja. Mä oon Suomen tuki- ja liikuntaelinliitosta. Me ollaan siis kattojärjestö ja meidän jäsenistössä on ammattilaisedunvalvonta ja potilasjärjestöjä. Ja mä ajattelen, että meidän potilasjärjestöjen jäsenistöä ajatellen, niin tämähän on ihan mahtava juttu. Siellä on paljon ihmisiä, eri-ikäisiä ihmisiä, jotka ei ehkä pääse työelämään terveydellisistä syistä, mutta ehkä jaksaisi kävellä lähimpään paikkaan ja sinänsä, että lisää toimintakykyä, tuo iloa, tuo yhteisöllisyyttä. Et näen hyvänä asiana. Et muutama semmoinen käytännön kysymys mulla oli, mutta niistä varmaan ehkä kerrottekin, että mitä. Joo, Mika Vuori Tampereen kaupungilta ja hyvinvoinnin palvelualueelta. Tässä on paljon sellaisia ituja, jotka on erittäin niin kuin uudistuksen tuulissa tässä varmasti niin tullaan viemään niin kuin tavallaan koko maahan läpi, koska tässä on paljon otettu elementtejä aikaisemmista toimintatavoista, jotka on onnistunut. Mutta kun niitä yhdistetään, niin ehkä suurin asia, mikä tässä on se, että on aina löytyy aina joku yhteinen tekeminen. Tämä niin kuin myös aktivoi niitä ihmisiä tulee sinne yhteen, että ei ole vaan niin kuin tämmöistä passiivista olemista, vaan että siihen liittyy joku tekeminen, niin se on yksi semmoinen asia, mikä on niin kuin iso arvo. Kiitos. Tämä oli hyvä mainospuhe, kiitoksia. Joo, no jatkosta sen verta voisi, valitettavasti aika menee, jatkosta voisi sen verta sanoa, että siis nyt kun kevään aikana, kesään mennessä nyt saadaan konseptoitua nämä 5 pilottia, niin sen jälkeen lähdetään levittämään. Täällä on jonossa jo Jyväskylää ja Helsinkiä ja alueita, mutta me ei haluta myöskään rajoittaa sitä 36. Se oli se vähintään. Pääasia, että on 2 joka maakunnassa. Yhteinen keittiö.hanke@evl.fi, niin se on se sähköpostiosoite. Ja me tullaan syksyllä sitten tiedottaa tästä. Mutta pankaa nyt korvan taakse, jos ei tiedotus osu kohdalle, niin ottakaa yhteyttä. Monissa paikkakunnilla seurakunta on juuri ehkä se, joka sitten rupeaa koordinoimaan sitä, mutta ei välttämättä, tässä ei aina välttämättä seurakunta ole ollenkaan mukana. Että se ei ole mikään vaatimus, vaikka kirkkohallitus koordinoi. Niin siis tämä ei ole kirkon hanke, se on hyvä muistaa sitä. Joskus Seinäjoella kysyttiin, että mennäänkö nyt vaan kirkon niin kuin tavoitteiden ja asetusten tai noiden arvojen mukaan. Sitten todettiin, että itse asiassa tämä on siis STM:n rahoittama ja STM:n hanke, valtakunnallinen hanke, että ei ole kirkon. Kirkko koordinoi. Ja samat arvot STM:n mutta samat kanssa. Samat arvot, ne on joka tapauksessa, kun niistä arvoista sitten lähdettiin keskustelemaan. Ja se, että kun haluatte lisää tietoa ja olette innostuneita, niin todellakin meillä on 3. päivä, eli hyvin nopeasti, huhtikuun alussa, on hankkeen aloitusseminaari. Tervetuloa sinne. Tänään on, näkyy tässä ainakin ilmoittautumislinkin kautta, niin olevan viimeinen ilmoittautumispäivä, että pitäkää huoli, että pääsette ilmoittautumaan. Voitko Jaana sitä jatkaa? Voin mä jatkaakin, mutta että niin kuin se juuri, että on tärkeää, että sinne sitten myös ilmoittaudutaan, tiedetään, ketä kaikkia on tulossa paikalle. Kiitos meidän puolesta. Kiitoksia. Sulla on vielä viimeinen slaidi, siinä on varmaan lukee vaan, että kiitos. Ja tietysti nämä kaikki oleelliset STM:n tunnukset.